Mukavaa lauantai-iltaa. Urheiluruudun pääpaino on tänään jääkiekossa. Ensimmäinen mitalikamppailuihin edennyt joukkue on jo selvillä. Kärpät jääkiekon SM-liigan välieriin. Jokerit tylysti kesälomalle. Lukolla oli mahdollisuus varmistaa liigapaikkansa ja Sportilla Mestiksen mestaruus. Riitta-Liisa Roposen vauhti kiihtyy kauden loppua kohden. Nyt voitto maailmancupissa. Suomen miesten curlingissa historiallinen tilanne. 2 eri maajoukkuetta eri arvokisoihin. Jääkiekon hallitseva Suomen mestari Oulun Kärpät eteni SM-liigan välieriin, kun se otti 4. voiton Helsingin Jokereille.